Kuuntelet luonnontiedeaiheesta akateemista varttia ja minä olen Marianne Mustonen. Tänään puhutaan väitöksistä. Seuraavassa kuulet sovelletun fysiikan unitutkijoiden mietteitä viime vuodelta, kun oma väitöstilaisuus on vielä edessäpäin. Aiheesta juttelemassa ovat Henri Korkalainen ja Samu Kainulainen. Sovelletun fysiikan tutkijamme ovat väittelemässä viikon välein uniapneasta, mutta hieman eri näkökulmista. Uniapnea on yksi yleisimmistä unihäiriöistä ja siitä kärsii moni meistä tietämättäänkin. Henri, mikä unitutkimuksessa kiehtoo? Se on lähinnä sillä tavalla, että kuitenkin elämästä viettää niin suuren osan unesta. Ja siitä ei kuitenkaan loppujen lopuksi vielä tiedä itse niin paljon ja siinä on niin paljon vielä kaikkea, mitä ei tiedetä. Ja sitten lisäksi on, unihäiriöt ovat todella yleisiä nykyisin, niin sitten on mukava päästä löytämään uutta näissä, tietämään, miten on vähän kehittämään tätä nykytilannetta. Saisi ylipäätänsä paremmin saataisiin tietää unihäiriöistä ja pystyttäisiin paremmin huomaamaan ne. Samu, kerrohan vähän, että mikä se nykytilanne on tässä unitutkimuksessa? Unitutkimuksen tilanne tällä hetkellä on se, että unihäiriöt itsessään ja unitutkimus on globaalisti hyvin vahvasti kasvava tutkimusala tällä hetkellä. Ja ehkä se, mihin Henri tuossa viittasi, on se, että tällä hetkellä nykyiset diagnostiset hoitokäytännöt ja nimenomaan, tai ei hoitokäytännöt, vaan diagnostiset käytännöt on sellaisia, että ne hyvin paljon perustuu ajalle, milloin esimerkiksi vielä signaaleja piirrettiin papereille, piirtureilla, eikä oltu vielä digitaalisessa ajassa. Eli se omalla tavallaan se, mitä me yritetään tehdä, on se, että kun meillä on nykyisin digitaaliset mittalaitteet ja pystytään käyttämään digitaalisia signaalien käsittelymenetelmiä, niin tätä niin kuin digitaalisen tiedon tuottamaa mahdollisuutta niin kuin diagnostiikassakin pitäisi sitten käyttää tehokkaammin eikä enää tukeutua niihin vanhoihin perinteisiin menetelmiin, missä on ollut oman aikansa rajoitteet, mitä meillä ei nykyisin enää ole. Miten te alun perin valitsitte sovelletun fysiikan? Tässä yhdistyy niin hyvin, sitten löytyy teoriaa, pääsee siihen kuitenkin uppoutumaan syvälle, mutta sitten löytyy heti myös se sovelluskohde. On esimerkiksi tässä unitutkimuksessa, kun löytyy heti semmoinen käytäntö, että mitä hyötyä tästä on, mihin tätä pääsee kaikkea tietoa soveltamaan. Minun kohdalla se on ehkä ollut semmoinen hyvin perinteinen kuopiolaisen sovelletun fysiikan opiskelijan tarina. Muutama epäonnistunut haku lääketieteelliseen tiedekuntaan ja sen jälkeen vähän pohtimista, että mitä sitä sitten haluaisi tehdä. Ja tämä oli omalla tavallaan ehkä itsellekin sitten myöskin lottovoitto, koska on aina niin kuin lääketiede itsessään on kiinnostanut se, että miten ihminen toimii, mutta myös toisaalta sitten se tekniikka, miten me voidaan ihmisiä eri tavoin mitata, on se sitten kuvantamista tai signaalin käsittelyä, kaikkeen siihen liittyy fysiikka ja matematiikka aina jollain tavalla, niin tämä on ollut sitä kautta itselle sitten niin kuin paras mahdollinen yhdistelmä näitä aiheita, mitkä itseä sitten kiinnostaa. No, nyt sitten edessä on tutkijan uran yksi tärkeä etappi, omasta tutkimuksesta väitteleminen. Se tarkoittaa sitä, että tutkija joutuu puolustamaan omia tutkimustuloksiaan julkisesti. Miten iso juttu tämä on teille ja millä fiiliksellä olette menossa siihen tilaisuuteen? Onhan tuo on kuitenkin useamman vuoden tässä sen eteen tehnyt töitä. Että se on ollut itselläkin, että siinä kun aloitti ja opiskelut, niin aika selkeänä mielessä, että haluaa tähän tähdätä. Ja sitten tutkimusta nyt tehnyt, niin pääsee nyt vihdoinkin sitten oikeasti siihen väitöstilaisuuteen ja keskustelemaan vastaväittäjän kanssa tuloksista ja vähän kuulemaan sitten myös toisaalta kritiikkiä ja sitten taas kommentteja, että miten tämä sitten sinne suuntaan on uponnut. Eli väitöksen kieli on englanti, mutta se taitaa teille olla ihan normaali, ihan arkipäivää työssänne. Joo, meillä on esimerkiksi tutkimusryhmän ryhmäpalaverit pidetään lähtökohtaisesti melkein aina englanniksi ja tutkimusryhmä on, meillä on Suomessakin tietysti kansainvälisiä tutkijoita tässä mukana, mutta myöskin paljon ulkomaalaisia partnereita. Käytännössä suuri osa työstä, mitä tehdään, tietysti arkipäivän työhuoneessa, niin silloin puhutaan suomea tietenkin niin kuin suomenkielisten tutkijoiden kanssa, mutta suurin osa kommunikaatiosta tapahtuu englanniksi. Se on ehkä se viimeisin asia, mitä tässä jännitetään sen väitöksen suhteen, että se on kuitenkin se meidän työkieli. Ja Henri, sinä selvitit väitöstutkimuksesi uusia menetelmiä unirekisteröintien tehokkaampaan automaattiseen analysointiin ja tarkensit myös uniapnean vakavuuden määrittelemistä. Mitä sait selville? Joo, no eli
lähinnä tällä hetkellä, kun se, niin kuin Samu tuossa aiemmin viittasi, niin nykyinen diagnostinen käytäntö perustuu vähän vanha-aikaisiin. Sillä tavalla menetelmät, että oli paperille katsottiin ja niissä sitten manuaalisesti katsottiin, että mitenkäs, mitä kaikkea täältä löytyy. Niin mulla tässä on tärkeimpänä tavoitteena ollut, että sitten pystyttäisiin, tällä hetkellä nyt itse asiassa koneoppimisen menetelmillä on tehty tätä, että saadaan tietokone itse oppimaan ne säännöt, minkä perusteella ihminen sitten katsoo ne rekisteröinnit. Ja sen sijaan, että siihen menisi tunteja, niin voidaan tehdä muutamassa sekunnissa sitten katsoa se koko rekisteröinti läpi ja saadaan suoraan se tieto sieltä, mitä on. Ja lisäksi sitten semmoista, että miten pystyttäisiin toisaalta menemään vielä pidemmälle näistä, että löydetään semmoisia asioita, mitä ihmisilmää sitten ei näe näistä. Että voidaan vähän sen yksinkertaisemmilla menetelmillä saada samaa informaatiota ulos. Sillä tavalla, että kun miettii yön aikaista mittausta, niin nyt siinä riittyy, no siihen liittyy aika monia eri antureita, elektrodeja ja kaikkea laitetaan tuohon lähtien kasvoista ja kaikkia muuta ja sitten pyydetään, että yritäpä nukkua tässä normaalisti. Niin se on kanssa omalla tavallaan vähän ongelma, että jos saataisiin vähän yksinkertaisempi menetelmä, että vaikka sormen päässä on mittari tai ranteessa joku ja sitten pystyisi kertomaan samalla kliinisellä tarkkuudella kuitenkin. Saataisiin tietää siitä ja sitten se olisi ehkä normaalempaa unta ja saataisiin tarkempi kuvaus. Samu, sinä keskityit uniapnean yleisimpien päiväaikaisten oireiden ennustamiseen diagnostisiin unirekisteröinteihin perustuen. Kerrohan vähän tästä. Joo, eli se mitä uniapnea pääsääntöisesti aiheuttaa on väsymys ja sitten tietysti vireystilan lasku ja eli tämmöiset erityiset tarkkaavaisuushäiriöt. Se lista on loputon, mutta nämä on ne yleisimmät ja tietysti myöskin eniten esimerkiksi ihmisen toimintakykyyn vaikuttavat oireet. Ja näiden kanssa ongelma on ollut se, että uniapnean diagnostiikassa pääkulmakivi. Diagnostiikkahan perustuu siis laajoihin selvittelyihin, mutta sitten tämä uniapnean vakavuusluokittelu perustuu tällaiseen apnea-hypopnea-indeksiin, missä me käytännössä lasketaan, että kuinka monta kertaa se ihminen on yön aikana hengittämättä. Se on niin kuin se semmoinen hyvin yleistajuinen kuvaus siitä, mitä se parametri meille kertoo. Ja sen ongelma on sitten se, että se ei juurikaan korreloi näihin päiväaikaisiin oireisiin. Eli jos me jollain tavalla mitataan sitä, että kuinka väsynyt ihminen on, niin se apnea-hypopnea-indeksit, vaikka se olisi kuinka iso, eli saa kuinka monta kertaa tai useampia kertoja yöaikana hengittämättä, se ei välttämättä kerro, että oletko sä yhtään sen väsyneempi vai et. Ja tämä perustuu siihen, tämä meidän idea, meidän hypoteesi tässä asiassa perustuu siihen ideaan, että se apnea-hypopnea-indeksi ei huomioi sitä, että kuinka kauan sä oot hengittämättä. Ja siinä on hurja ero, jos ihminen on hengittämättä 15 sekuntia, kun et ne on pahimmillaan hengittämättä 1,5 minuuttia yön aikana. Ja nämä hengityskatkoista tapahtuvat muutokset meidän elimistön toiminnassa, millä tavalla sun syke käyttäytyy, miten sun veren hapetukselle käy, niin nämä oli niitä asioita, mitä me haluttiin tarkemmin kvantitoida, mitä nykyisin ei sitten taas uniapnean diagnostiikassa tehdä käytännössä ollenkaan. Ne on se tieto on jokaisessa unirekisteröinnissä, mutta sitä tietoa ei vaan käytännössä hyödynnetä. Puhtaasti myöskin johtuen siitä, niin kuin Henri sanoi, että nämä menetelmät niin perustuu manuaaliseen analyysiin ja ihmisresurssi on rajallinen. Ja tietokoneresurssi on sitten, ei ole rajaton, mutta huomattavasti isompi kuin mitä sitten se on ihmisten kanssa. Molempien tutkimukset perustuivat erittäin laajaan kliiniseen potilasaineistoon. Miten iso se oli ja miten se tuotettiin? Joo, no minun tapauksessa niin tässä oli mukana tuossa Kuopion yliopistollisessa sairaalassa kerättyjä ja uniapnea rekisteröintiä, tämmöisiä kotimittauksia, mitä on käytetty sitten diagnoosiin, että saadaan näitä ja sitten näistä tämmöinen iso seuranta-aine. Sitten niitä oli lähemmäs 2000 potilasta siinä, joita sitten käytettiin tämmöisessä rekisteritutkimuksessa tässä. Ja tämän lisäksi on sitten tuolla Australiassa, Brisbaneissa, tuolla Prinsessa Aleksandran sairaalassa, niin siellä suoristettuja laboratoriossa tehtyjä unimittauksia, jotka on sitten vähän laajempia vielä. Näistä ja niitäkin oli melkein 1000 potilasta mitattu ja ne on muutaman vuoden aikana. Sitten siellä kanssa tämmöinen normaali, millä tavalla on, että on potilas hakeutunut lääkäriin ja sitten ohjattu tänne unitutkimukseen, niin tässä normaalissa potilasvirrasta otettuja. Joo, minulla taas se minun aineisto perustuu myöskin, osa tutkimuksista on tehty perustuen tähän Australiassa mitattuun aineistoon, eli näille
Australiassa, mitä tulee potilaille, niin heille on tehty tämmöinen PVT-testi, Psychomotor Vigilance Task, mikä mittaa käytännössä reaktioaikoja yksinkertaisiin ärsykkeisiin, tässä tapauksessa valoon. Eli kun näytölevä lähtee piste, niin sitten pitää painaa nappia ja mitata, kuinka monta millisekuntia siihen menee. Ja mä analysoin niitä tuloksia niihin unirekisteröinteihin peilaten. Ja sitten toinen aineisto oli tuolla Israelissa Lowensteinin sairaalassa mitattu. Se on vuosia ja vuosia kerätty kliininen aineisto, jonka kerääminen alkoi muistaakseni 2001 ja päättyi 2011. Ja siihen kuuluu siis yli 10 000 rekisteröintiä, mutta mie käytin niistä noin 2000, joissa potilaille on suoritettu tämmöinen nukahtamisviivetutkimus, joka on objektiivinen päiväväsymyksen mittari. Eli normaalisti uniapnean diagnostiikassa potilailta kysytään, että kuinka väsynyt sinä olet, kun sitä voidaan myös mitata. Mutta siinä on se ongelma, että tämä nukahtamisviivetutkimus on koko päivän tutkimus. Se alkaa aamulla unirekisteröinnin jälkeen ja kestää iltapäivään. Ja siinä se vie hirveästi aikaa ja resursseja, mutta se kertoo meille hyvin tarkasti, että mikä se potilaan päiväväsymyksen oikea status sitten on, että miten hyvin se potilas oikeasti pysyy päivällä hereillä. Siinä mitataan siis sitä aikaa, että kuinka nopeasti potilas nukahtaa, kun valot laitetaan kiinni keskellä päivää. Onko elämää väitöksen jälkeen, miltä se tulevaisuus näyttää? Tällä hetkellä toivon mukaan vähän aikaa hieman stressittömältä, että ei tarvitse enää heti ajatella, mutta muuten tässä tästä on löytynyt niin hyvää tutkimusporukka, että on todella hyvä työyhteisö ja todella kiinnostavat aiheet ja tämmöinen kuitenkin niin kansallisestikin merkittävä aihe, että kun tämä on niin yleisiä unihäiriöt ja niitä ei silti saada kaikkea kiinni, niin kyllä tarkoituksena olisi jatkaa tämän parissa. Tässä löytyy vielä niin paljon pengottavaa ja tehtävää ja pääsee aika moneen asiaan vaikuttamaan, niin se olisi tässä tulevaisuuden suunnitelmana. Joo, aika samoilla linjoilla, että tutkimusta jatketaan ja samojen aihepiirien kanssa myöskin aika vahvasti. Tietysti totta kai liikutaan koko ajan pikkusen eri suuntiin ja testataan uusia ideoita, mutta aihe pääsääntöisesti, eli uni pysyy samana. Todennäköisesti sitä uniapneasta ruvetaan sitten liikkumaan varmastikin tutkimusryhmätasollakin myöskin koko ajan laajempiin suuntiin, että vähän muutakin kuin pelkkää uniapnea. Unihäiriötä on paljon muitakin ja niissä meillä riittää ihan yhtä lailla pengottavaa kuin tämän uniapnean kanssakin, että ongelmat on siellä aivan samanlaiset kuin mitä ne on uniapnean diagnostiikankin kanssa. Että. Kiitokset ja onnea väitökseen. Kiitos. Kuuntelit juuri Akateemista varttia unitutkimuksesta. Minä olen Marianne Mustonen ja aiheesta juttelemassa olivat Henri Korkalainen ja Samu Kainulainen sovellutun fysiikan laitokselta. Kiitos kun olit mukana.